Mitä mulle kävi? Mä en yhtään tiedä, missä mä oon. Hei, nyt kaikki alkaa valkenee. Oi, tää on ihan kauheeta. Mun on huono olo. Mä en edes pysy pystyssä. Mikä se oli? Sieltä oikeesti vilisti joku, mä en nähnyt mikä. Mä koitan mennä raviin. Ei onnistu. Mä kompastelen koko ajan. Noin. Mä kompastun koko ajan näin tymmin kiviin, mitä täällä nurkassa on. Tässä sattuu kavioihin. Mä koitan laukata seuraavan kerran, kun mennään nurtsille. Koitetaan laukata nyt. Se onnistuu! Mä onnistun! Ei. Kaikki alkaa pyörii. Miksi kaikki pyörii? Hähähä, tää myrkkyomena saa kyllä vipinää siihen, joka syö sen. Mietän sen tänne, kun tyhmä eläin syö sen. Hei, omena! Mä menen syömään sen. Mä maistun jotenkin oudolta. Ne huutatuu, Petri juoma, meillä on juhlat. Pienet sille ryypätään pois huolet ja tuskat. Herätys. Mitä siinä omenassa oli? En mä tiedä, mutta mä näin kun joku ilkeä hevonen laittoi siihen sen. Se oli mä. Mitä sä sanoit? En mitään. Mulla on vaan vähän yskä. No. Mä lähden tästä kotiin.